mitään, minä tiedän kyllä perkele. Minä olen tuonut meidän liiton. Älä sano mitään. Rahat, joissa on minun hurja luottoni, sellainen perkele. Minä toin sinulle piirakan. Perkele, älä pyydä minua sisälle, minä en oo ansainnut. Perkele, minä olen syönyt sen piirakan. Perkele. Tuo minulle pyssylle, minä tapaan itseäni, perkele. Älä tuokkaan, minä teen ensin nämä puut. Perkele, minä olen lävitse huono ihminen. Älä nyt perkele minua. Älä sano mitään. Älä sano mitään, älä rankase minua. Kyllä minä perkeleni kesytän. Minä on ihan päällijäädykseni perkele. Ensimmäinen kylällä ja pyydän kaikilta anteeksi, ettei jää teille perkele seliteltävä. Älä sano mitään. Ei perkele, minä laitan kaikki vielä perkele. Minä laitan kaikki nyt kuntoon saman tien. Nyt jos koskaan. Irsti. Varttitunneksi voisi kallistaa pääni vaikka siihen sohvalle ja vetää pikkusen henkeä kun jatka. Älä sano mitään, kyllä minä tiedän, perkele. Eiköhän se ole jotain parempi, että lähdet omalle pihalle huutelemaan. Kato, on varmaan huolissaan taas. Työ taksi! Minä perkelen vielä kotiin. Minä